Musta pässi. Noin käy mustalle lampaalle. Noin käy mustalle lampaalle. Se on mustan lampaan elämän kaaren loppuosia. Sitten tulee tänne mun DJ-pöydälleni kallo, joka muistuttaa klubilaisia tämän maaplaneetan elämän raadollisuudesta tässä vartalossa, joka taas rauhoittaa huomattavasti kiihkoilijoita, joka taas helpottaa muutenkin. Sitten tuolla on yöaurinko, joka heijastuu kuusta, ja silloin kun se on niin sanottu ihan pyöreä, niin se on helppo ymmärtää, miten se on pallo. Silloin kun se on osittain, niin se on vaikeampi tajua. Musta lampanpää, kuu. Sitten nostaa molemmasta korvasta näin sitä. No niin. Ja sitten aktin jälkeen laskee pään takaisin tietenkin, koska ei makeaa maa täydeltä. Mun oikea nimi on Timo Taneli Juka, eli toisinpäin Juka Taneli Timo, eli jaotettuna Juka Tan eli Timo.